painaa rekkiä. Joo, nyt se kuva. Okei, me ollaan nyt täällä San Joseen lentokentällä. Ei lennetä. Ei lennetä, meidän piti täältä vuokrata auto, koska meidän suunnitelma oli lähteä Losiin. Otettiin tosiaan tuolta meidän huudelta Uberi tänne, joka maksoi 40. Niin, pikkusen päälle 40. Sitten tultiin tuohon autovuokrauksen luo ja siellähän, kyllä sitä niinku varatessa jo tuossa viime viikolla, kun me varailtiin. Joo. Niin kyllä me siellä huomattiin nämä jutut, että täytyy tuolla luottokortilla maksaa, mutta me ajateltiin, että kokeillaan vaan onneamme, että kun useasti täällä joissain paikoissa sanotaan, että täytyy käyttää luottokorttia, mutta silti me ollaan ihan hyvin pystytty menemään läpi tuolla, mikä hitto se on? Debitkortilla. Niin mä ajateltiin, että eiköhän nyt tää onnistu. No ei onnistunut. Mun Suomi-luottokortti ei ole tällä hetkellä voimassa, niin ei tietty sitä voitu käyttää. Mä en omista luottokorttia. Satulla ei ole luottokorttia. Meillä molemmilla on debitkortit. Satulla useampikin. Ja jos me tästä lokaatiosta oltais haluttu debitkortilla auto vuokrata, niin meillä olisi tarvinnut olla lennontiedot. Ja mähän en ole nyt mitään lentoja vielä ostellut. Satulla on seuraava lento vasta elokuussa. Joka olisi mennyt läpi Hertzille. Hertzille se olisi vielä mennyt läpi, koska me oltaisiin kysytty niin kuin sitä meidän aiempaa varausta niin kuin käyttää hyväksi. Mutta muissa firmoissa se ei mennyt läpi. Hertzille olisi maksanut. Niin, Hertzille se olisi maksanut semmoinen $315 nyt tältä vajaalta 4 päivältä. Niin sit me todettiin, että tehdään jotain muuta. Palataan häntäkoipien välissä meille kotiin kyselemään, josko me saatas sitten meidän autoa käyttöön. Niin. Siis periaatteessa se on jo Satulle luvattu, joo, mutta täytyy nyt tällä tosiaan nimenomaan häntäkoipien välissä lähteä. Mä sanoin jo kotiin, että ei kun meidän vuokrataan auto. Mm. On se vähän noloa lähteä tulla tälleen vielä niin kuin. No kyllä. Samoin aikin tuoda takas, kun olet jo kerran lähtenyt, jos me kuitenkin saatais se meidän auto. Yeah. Mutta sinne on nyt päästävä sinne Losiin tänään. Kyllä. Tai luultavasti huomisen puolella, mutta. Niin, no, huomisen puolella, mutta emme halua myöskään mennä tuolla Greyhoundilla tai Megabussilla, koska sitten jouduttaisiin odottaa huomiseen aamuun, että päästään edes niin kuin täältä lähtemään. Kyllä me lähdetään heti ajaan, kun vaan päästään meitä. Niin, nyt me otellaan bussia, että päästäisiin bussilla juna-asemalla ja junaa. Koska mennään junalla? Koska me ei haluta maksaa toista 40. Me säästetään nyt tässä muutaman kymppi, että mennään junalla takas kotiin päin. Katsotko sä, että meillä edes menee junia? En. Lähdetään sitä tarkistaa sitten seuraavaksi. Lentokonekin kulkis. Niin, lentokonekin kulkis, mutta joo. Ei tiedä. Ai vittu. Tää ei oo nyt lähtenyt ihan käyntiin suunnitelmien mukaan, mutta tästä tulee vielä hyvä reissu. Tästä tulee hyvä reissu. Toivotaan parasta. Peace out. Matkalle. Otettiin sitten Uber takaisin kotiseutuville ja käytiin sieltä Satun hostien auto hakemassa ja nyt ollaan vihdoinkin matkalla Losia kohti. Joo, miten se niin oli? Kymmenen sitten päästiin loppujen lopuksi lähtemään. Joo, eli 4 tuntia sen jälkeen kun aloitettiin reissu, niin päästiin lähtemään alkupisteestä taas. Yes. Ja nyt on sitten noinkin paljon aikaa kohteeseen. Täällä pimeässä ajellaan. Jippii. Satu, mitkä on fiilikset? Mä tiedä. Mä osaan sanoa. Ei, vielä ei väsytä. Vielä ei. Toivotaan, ettei ole väsyttää. Ja ainakaan muutamaan tuntia. Satulla on pitkää ja matka edessä. Kiitos, menee pari tuntia. No niin, ajattelin vaan kertoa, että me ollaan nyt päästy hotelliin. Kello on
Kello on varttia vaille 4 yöllä. Tästä ruvetaan nukkumaan nyt. Nukutaan muutama tunti ja sitten pitää 8 aamulla herätä siirtää auto. Auto, kun se on tuo semmoisella paikalla, mikä 8 sitten muuttuu maksulliseksi. Ne ei sitä pidä siirtää heti, se pitää mennä maksamaan, mutta kuitenkin. Palataan huomenna. Nyt on mikä päivä? Lauantai-aamu. Nukuttiin ehkä 3 tunnin yöunet. Herättiin, kun joku hälytysajoneuvo meni tuo moteli ohitte. Ja ei se mitään. Saatiin hyvä startti aamulle ja on käyty suihkussa ja nyt kello on 9:30 ja lähdettiin nyt tämmöiseen ostoskeskukseen. Emme siis vielä ole siellä, mutta ollaan matkalla. Ja sieltä olisi tarkoitus jotain aamupalaa keksiä. Tossa on CBS. Siellä kuvataan kaikkia ohjelmia. Ei kai jos muuta, palataan asiaan. Ollaan nyt Los Angelesin Farmers Marketilla. Siinä on mun aamupalan rippe. Meni jo. Ei ole näkynyt vielä julkiksia. Ja haettiin vähän Starbucksia äsken ja nyt tultiin tosiaan aamupalaa syömään. On hyvää. Hyvää on ruoka. Kohta pitäisi lähteä sitten katselemaan, jos me saatais ajat tuolta tatuointipaikasta. Katsotaan kuinka käy. Yes. Me ollaan tulossa High Voltage tuolta tatuointiliikkeestä. Meillä on ehkä ajat mahdollista saada tonne iltapäivälle. Illalle. No joo. niin sitä ennen lähdetään nyt käymään tuo Santa Monica Venice Beachin alueella. Katsotaan tarkeneeksi siellä. Aurinko paistaa ja ollaan nähty yksi julkis. Takapäin vaan. Nyt ollaan Santa Monica Beachillä. Saatiin auto hirveän kätevästi parkkiin tähän ihan rannalle. Ja oli vielä tommonen halvempi parkki. Täällä on tosiaan, no tästä nyt ei ihan näe vielä. Tuolla on toi laituri, missä on kaikkia huvipuistolaitteita. Ja mennään vähän kattelemaan. Nyt ollaan täällä Santa Monican laiturilla. Tuossa näkyy rantaa. Se on paljon porukkaa uimassa, vaikka toi vesi on ihan jääkylmää. Että tuo tulee helikopteri. Toi on pyörännyt koko päivän mun ympärillä, kun ne luulee, että mä oon julkis. Mä en saanut sitä kuvia. Tuo näkyy noit tommosia. Ja tuota saa sitten laituria kuvaa. Et sä Laura tässä näin, mitä huomioon. Kauhean hulina, me lähdetään varmaan tuonne rannalle kävelemään tästä aika pian. Ei olla turisteja. Tässä me ollaan rannalla. Me ei ihan nyt sinne Venice Beachille asti ehditä käveleen, kun meillä menee parkki aika tunnin päästä. Ja nyt ollaan vasta puolessa välissä sinne. Se jää nyt sitten välistä. En tiedä. Pitäisikö sinne mennä autolla? Katsotaan. Täällä on mukavaa. Paljon palmuja. No poliisi. No niin, nyt on vähän tämmönen harmaa sunnuntai-aamu. Eilen jäi sitten illalla päivittelemättä yhtään mitään. Tosiaan, en mä muista, kerrottiinko me edes, että me saatiin ne tatuoinnit sieltä, mutta niistä varmaan voisit kuvaa laittaa vähän myöhemmin. Joo, nyt otettiin vähän laiskempi aamu ja päätettiin hakea ihopista pannukakkuja aamupalaksi.
Tai kai sieltä muutakin saa, mutta... Mutta mennään vähän kattoo, mitä siellä on. Täällä on ihania tommosia violetteja puita. Mä luulen, että ne on noin puut, mitkä täällä haisee pahalle. Haisee vähän semmoselle kusiselle. Otetaan ruokasta lähikuva ensin. Täällä on Italian cannoli pancakes. Ja olemme siis IHOPissa. Jop. Näytä sun kierrosta. Joo, mulla on kaksi tommoista Oho! Mitä sieltä löytyy? Pancake, eikö se vaan katkesi sieltä. Sitten kaksi pekonia ja kaksi kananmunaa. Ja niin. Onks noin siirappeja? Joo, on. Eri makusiirappeja. Tankataan päivän kalorit täyteen heti tässä aamusta, niin ei tarvitse syödä loppupäivänä mitään. Niin, mitä meillä on tässä molemmilla joku vajaa 1000 kaloria? Mulla oli melkein, joo. Mulla oli yli 900 oli niinku tässä pelkästään. Joo. Täällä me nyt kävellään Los Angelesissa ja Suomi on juuri voittanut jääkiekon maailmanmestaruuden. Mä en oikein tiedä, miten päin tässä pitäisi olla. Mitä pitäisi tehdä? Kai me lähdetään torille juhliin. Mitä, Laura? Joo, ehdottomasti. Torille. Täällä me ollaan nyt Los Angelesin keskustassa. Downtown. Tuolla on ihana tommonen puutarha tuolla katolla. Vieläkin on keli aika harmaa. Eipä saada vettä onneksi. Näin. No niin, me ollaan nyt tulossa syömästä. Me ollaan vielä täällä keskustassa Losin alueella. Syötiin semmoisessa paikassa, missä sai niinku leivän välissä. Mitenhän se? Kaikkia lihoja. Niinku, vähän niinku pulled porkki, mutta mulla oli semmonen, missä oli just possua ja Lauralla oli pastramia ja sitä sitten tippailtiin se, mutta ei sen niinku, mitähän se on, niinku lihalientä tai jotain. Lihaliemeen tippailtiin sitä leipää. Se oli erikoinen kokemus, mutta oli kyllä hyvää. Ja nyt täällä sataa vettä ja mä sulan tänne. Joo. Koitetaan kestää. Tosissa sataa vettä. Sataa vettä ja aurinko paistaa. Tuo takana on ihan näköjään tosi tummaa. Tuolla vasta aurinko edessä. Mä jotenkin tosi erikoista. Erittäin ihottava aja, kun toi tie on tosi toi aurinko paistaa sitten. Se on märkä. Lauran kanssa täällä nyt kultajuhlat. Kokonaiset 4 kaljaa ajateltiin täällä meidän motellissa juoda. Pineapple, mitä vielä. Saa nähdä, miltä maistuu. Saa nähdä, miten mä saan tän irti tästä. Se voi olla, että tässä menee muutama tunti. No, lähti! Mä tuon samtiaan. En osaa. Saa nähdä miltä maistuu. Ei ollut suomalaista olutta kaupassa. Pistetään jääkaappiin palelemaan. Joo. Ei näy vielä. Sun pitää kilistää munkaan. Okei. Otetaan
Suomelle. Uhu. Joo. Hyväksyt. Joo. Mulla on tässä nyt tatuoinnin paljastushetki. Kaunis elmukelmu siinä. Tuleeko sieltä Jeopardy? Jeopardy. Jeopardy. Hyvä lausuma. Miten tää lähtee? Vähän nihkeen tuntunen kyllä. Se on siellä koko päivän muhinut. Niin on muhinut. Oi joo, lintu tehnyt pesän sinne. Tämä on hauska. Ei se kyllä onneksi ole niin kipeä enää kuin eilen. Oh, sieltä löytyy. Tsirp, tsirp. Ei kolibrit edes sano mitään. No ei, kun ne on hummingbirds. No niin, tässä me kävellään. Käytiin syömässä aamupalaa ja me ollaan nyt motellista kirjauduttu ulos vähän ennen 11. Käytiin syömässä noin Amerikan parhaat vohvelit. Olis ne Amerikan? Oli. Oli. Ja sit se annos, mikä me syötiin, niin se oli vielä niinku Kalifornian paras. Olihan se hyvä. Aika kallista oli, mutta joo. Nyt me lähdetään varmaan kattoo vielä sitä Venice Beachia. Sinnekin on muuten puolen tunnin ajomatka. Mutta siitä sitten olisi tarkoitus Venice Beachin jälkeen vielä ajella johonkin Malibuun ja Malibusta sitten lähtee takas tonne San Franciscoon päin ajelee. Joo. Aurinko paistaa, on mukava. Nyt vaan. Täällä me ollaan melkein Venice. No, mut mä oon lähempänä Santa Maria. No, lähdettiin hetkestä Venice. En mä tee jollain sillä välillä. Rannan lähinnä. Palmuja. Ollaan matkalla Malibuun. Ei päästy Venice Beachille. Olis päästy, jos olis maksettu 30 parkista. Ei maksettu. Malibun Zuma Beachillä.